bla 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 bla. 50 coins for Bowser, 50 coins for Bowser, 50 coins for Bowser. Toivottavasti se on kaikilla. Ei, se on vaan multa. Yes. Give me 15. Kohta se silleen, give me another 15. I need about 350. 350. 350. Ei oo reverse curse enää päällä. Hei, onneksi mulla oli avaimia nyt. Niin, nyt sä kävelet sitten uudestaan siihen ovelle. Sä tarvit muuten saada tähden, jos sä saat hyvän numeron. Tällainen 10. Niin, välttämättä. Shy Guy Rule. Tataraan! Tataraan! Kill a bone tie. Ei, want to hear how the game works? No. No. I figured it out myself. TK vielä. Mitä vittua tästä täytyy tehdä? 4. Niin, ja se pitää heittää enemmän kuin toi. Mikä toi 7 sitten on? Mitä? Mitä? Okei. Okay. Finish! Matches. Miten vitus toi peli toimii? Mä en tiedä, miten tää toimii. Ai, tuolla olis toi vähän niinku pokeri. Mitä? Mitä? Vedä nyt kätees, vittu. Unbelievable. Impossible. Impossible. Mitä helvettiä tässä tapahtuu? Noi! Mulla on se avain. Niin. Aikee solopeni. Mä heitin kakkosen. Josi vasta loppu. Jei! Mitä me taistellaan? Hand, line and sinker. Just. Tää vesiteema on ehkä typeri asia, mitä mä tiedän tässä. Really in the eight, who have become a fish. Mitä? Left right aim. Adjust distance, cast magic card. Adjust direction, stone okay. Form. Selvä. Eli mä oon niinku kala. Kala kuivamaa. Kui kala kuivalla maalla. Hetkinen. Ui saatana. Aha, tää on niinku... Mä saan luiki. Come on, tää on niinku päinvastoin nää jutut. En saanut. Mitä vittua? Catch me! Catch me! Otan. Mitä helvettiä? Koska me ei haluta luiki vittu voittaa. Ai niin, hyvä pointti. Mä en ymmärtänyt, mikä tossa oli homman nimi. Mä painoin vasemmalla, niin se kääntyi oikeelle. Jos se oli invert. Invert en Xbox. Mä ymmärrä. Tää on ihan vitu omituinen toi. Noniin, Luigi. Nyt heitit joku 10, jes. Se ei vieläkään saa sitä. Jos me tos voitettu, se olis saanut. Niin. Ja sitten torpedo button. Ei hoho. Räjähdä. Yes! Sakaa! Ah, niin, se vaan no, of course. Se vaan vaihtoi tota paikkaa. Oh my! Yllätys vittu, että Luigi löysi hitten tuo kippa. Just. Ai tässä on tällasii. Tän peli kusee nimeet silmään taas vittu. Nyt sillä on sitä rahaa sit. 1, 2, 3, 4, 5. Mä tarviin vitosen. Ei tän nelon. Yes! The fuck? Mä sain tähden! Jippii! Mahuu! Tää on muuten harvinaista, että mä saan tähden. Missä se on? Luigi edes. Yllätys. Ei, ei sentään. Mut aika lähee kuitenkin. Tää niinku heittää Luigin eteen näitä tähtiä koko ajan. Totta kai. Se on hardilla. Ei sillä pitäis olla mitään väliä. Se on koodattu silleen, että se voittaa aina. Aja. Mikäs siinä? Paskapeli. Paskapeli. Welcome to the Koopa Bank. No, onneks DK:lla on rahaa laittaa tonne noin. Miten vittuun se pyörii nyt? Vittu se on idiootti. Ja Koopa. Bowseri. Se on ihan muuta silleen, että hey, there's a red block, I'm gonna go there. Joo. Ruletti. Bowser Sweet Giveaway. Shuffle. Let's shuffle. Shuffle your positions. Every day I'm shuffling. Woop-pa-pa-pa-pa-pa. Pa-pa-da-pa-pa-pa-pa.
sekoittelee. Thank you for joining. See you later. Ah, niin se sekoittelee meidän paikat. Kyllä. Mä oon Luikin paikat. Voi vittu. No, jos... Mitä vittua? Missä mä oon? I don't know. Frankly, I don't care. Onks mä nyt siellä... Kato, kun mä saan ohjuksen tosta. Putum. Et saanut. Oh my, hit the block. Oh, oh, oh! Nice! Mikä vitun hidden blokki toi on? Ei mitään kärryä, mutta toi oli vitun hyvä hidden blokki. Ihan jo, en mä valit. Voi jumalauta! Flower Raiders. Flower mikä? En mä tiedä. Flower Raiders? Flower River Raiders. Okei. Okay. Aika lähellä. Ride on Copa Shells and try to collect coins. Left, right, move, okei. Oho. Right. Pokataan Luigi. Se on tossa keskellä. DK, mitä vittua sä teet? Mitä vittua te teette? Mä en pääse täältä pois teidän takia. Meidän pitäis kerään vittuun... Miks sä meet? Meidän pitäis kerään. Niin sä et oo saatana... Luigi. Mene Luigi vittuun siitä! Pois! Miks sä haluisit sen Luigin pois? Out of my fucking zone, bitch! Ottakaa se raha siitä. Noi. No, mä halusin ne. Ei se ole mitään väliä. Mä tiedän, ne tulee yhteiseksi, mut sillä... Onpas iloisia. Vittu, te blokkasitte mut tonne oikealle sellainen, että mä en päässyt mihinkään liikkumaan. No, mut hei. Sulla on 83! Vasta. Lisää tulee. Lisää tulee. No DK:lla 115. Musta tulee Mario Millionaire. Mario Millionaire. Okei, okay, niin mä oon taas täällä. Fuck this shit. You throw a feather. Happening star. Mitäs tässä tapahtuu? No eikö toi on kova. Battle game. Paljon me laitetaan? 100. 50. Ihan sale 50. No 20. No 80 potis, niin huono. Nois. Siit voittaa. DK vaan silleen, take the money, bitches. Sellainen hieman alle 100 mentiin, että ei mitään. Ei ole enää miljardööri klubissa, että ollaan vaan miljonäärejä enää. Coin battle. Grab a key, open a door. The mark on the key must watch. Match the door. Okay, move, get key, drop key. Aalla. Oho. Possu. Okei, eli mä otan väärä nappi. Noni. Otan nyt se vitun. Hetkinen, mitä vittua? Aa! Miks mua ei kaatu? No, Luigi löysi. Hetkinen, aa, te pelaatte vielä. Vittu, toi jätkä oli nopea. Homo! Joo, vittu, kun mä en edes tajunnut, mitä vittu tässä piti tehdä. Grab a key, pass oli... match the door. Niin. Mä en edes huomannut sitä ensimmäiseen oven. Yes, saa nomadit takaisin. Jee. Yeah. Wahoo. Ungala bugala. Hehe. Wahoo, Mario. Mihin vittuun tässä pitää juosta? Kiertää koko vittu kenttä. Hei, Battle game taas. Wihii. Nyt 50. Battle for zero coins! No coins! No battle game! Come on everybody! Sentä. Vittu nei. Katsotaas mitä toi tekee toi... Griefaus. Mistä mä käytän ton? Ton... B-stä. Mikä tää on? Explanation. Lucky lamp. Use it to call mushroom genie. Have your chance. Change the star location on the map. Yhy vitus. Mistä se back? Niin, lähetä. Niin. Jesus Christ. Noob. How do I play video games? Hey, fuck you! Oisit ne mennyt oikeelle. Miks helvetis? No... Tähti on vasemmalla. Niin, oisit mennyt oikeelle. Miks helvetis? Because you're an idiot. Hide yes. a stick. Fakka juhu. Pelataanko me jotain Metal Gear Solidia? Hide and sneak.
Pam pam pam. Where's quiet? Mikä? Yoshi move push quiet. Move push switch. Choose hiding place. Okei, okay, ihan kuin luje. Ihan kuin sä näkis mihin me mennään piiloon. The hiding place will disappear after a seeker okay. has chosen it. Mennäs tyttä. Ahaa, eli silloin kun se on niinku körtäni on laskettu, niin mä pääsen piiloon. Mistä vitus mä tiedän, mihin mä menen piiloon? En minä tiedä. Oh, okei. Okay. Joo, just. Tää on tälleen, mä piirotan mun kapulani vittu, ja sit se saattaa heti saa kaikki. Vittu, ootte kaikki siellä! Vittu, mikä pulla! Vittu idiootit, niin, ootte kaikki no, mistä mä voin tietää, mihin noi muut menee? Vittu, koko saatana idiootti komppania siellä yhden vittu puskan takana saa. Me ollaan täällä piiloskin. Sit se, hei mä menen, hei mä tuun mukaan! Urpot saatana. Se ei varmaan näin löydä meitä. Sitten joku vielä kurkkii sen puskan takaa. Meillä täällä! TK hyppii sille, hello! Haistan jo luikin kasvaa. Kato, kun se ostaa sen magic lämpi sieltä. Pankista vai? Ai vittu, se oli pankki. Mut sä sais sieltä vittu kaikki ne rahat. Niin, tietysti sä. Mä en tiedä, et kannattaaks mun edes lähteä tonne. It's a motherfucking Luigi! Mä lähden tänne päin. Näet sä mistake. Nyt sä räjätät torpeilu itse. Ehkä. Ei sen. Ehkä ei. Happening star! Ei se voi sitä. I'm gonna set mommy to move you to space to the others. Häh? Mommy! Help me! Vittu tää tarkoittaa. Mutsi heitti sut toisen puolelle. Ihan turhaa oli sun suunnanvaihtos. Joo. Ja mä en saanut vaan sitä kolmea kolikkoa. Kato tota retardia vittu. No kun sä näki, et sä oot pidemmällä, niin... Juu. Näin. Juu. Se illattis. Tää blooperi oli paska idea. Gimme that, yes. Mikä vittu on item bagi? En item description. No niin. I don't know. No sit kattonut item descriptionista. No katsotaan ensi kerralla. Joo. Ensi kerralla on pelimurros, siis me katsotaan item descriptionista, mikä se homma nimi on.